No niin, päästään vielä tähän rakennukseen sisään, mikä on tällä paikalla, missä oli minun aikana ruokala. Ja tää on ilmeisesti ollut joo, tää on ollut semmonen, että täällä on nukuttu ja täällä on kunnolliset kaapitkin näillä siirtolalaisilla. Tämän näköistä. Joo. Siinä on vanha pulpettikin. Hienoa. Vanha pulpettikin on täällä. No, onpas mukavaa. Joo. Mä nyt näytän tämmösen vilauksen vähän joka huoneesta, niin jos sattus joku tuntemaan, että on ollut tässä huoneessa. Mä en nyt näe ainakaan, että näissä olisi numeroita, mutta kyllä niissä saattaa olla. Joskus on noita huoneiden nimiäkin. Mä katson, onko tässä jotain numeroa. No tässä on huone 6, on nää numeroitu. Tossa on numero 7. Olisi pitänyt melkein heti huomata, joo hyvä. Ja tässä on numero 3. Näin. Tää on siis 3. Tässä on 4. Se on tässä. Tämän näköistä tänä päivänä. Tässä on, tää on varmaan joo, tää on 5. Näin. Näytän vaan pikaisesti. Näähän on saman näköisiä, mutta kuitenkin se, että on ollut siinä huoneessa, niin siinä on se fiilis. Noin, ja tässä on. Mä vähän siirrän, että näkyisi tää numero. Tää on 1 tämä. Joo. Tämä on 1. Taisin tän näyttää jo, mutta en sanonut numeroa, kun en huomannut tota. Okei. Näin, ja sit käydään täällä. Joo, täällä on moni liikkunut. Taitaa joka huoneesta olla tänne taakse tollanen uloskäynti myös, joo. Tää on eräänlainen parvekkeen muoto. Takaterassi. Niin, semmonen joo. Takaterassi. Joo. Kyllä saat puhua tähän, jos vaan haluat, niin ei siinä mitään. Se on ihan selvä. Tässä on näköjään WC-tilat täällä ja näin. Ja huone vielä. Ja täällä on huone. Katsotaan, onko tässä jotain nimeä. henkilökunta. Joo, tää on henkilökunta tämä. Ja se kanssa, joo. No katsotaan, onks tää kiinni? Oh. No tän vilkastaa nyt sitten. No niin, henkilökunta. No tää on oikeudenmukaista, että henkilökunta asuu ihan samanlaisissa huoneissa. Ettei ne ole jotakin kerskahuonetta. Siellä on vielä 1 huone, joo. Tää on ja henkilökuntaa sitten täällä. Tämmöstä. Näin. Joo, kivalta näyttää. Ja sitten. Siellä on pesutilat sitten. Joo, selvä. Pesutilat on sitten täällä. Näin, täällä on varmaan moni ollut suihkussa ja pesulla ja muuta. Joo, hienolta näyttää. Näin. No niin, me mentiin nyt näin läpi ja vissiin joka huone tuli silleen näin nähtyä.
Joo, kiitos. Sairastupa. Ai sairastupakin. No katsotaanpas. Täällä saattoi olla jotakin. Joo, voi että. Joo, hieno juttu. Joo, eli sairastupa tämä. Joku henkilö sitten toimi täällä semmosena vähän niin kuin sairaanhoitajana. Joo, elikkä siinä. Noin. Siis on hyvin nää kommentit. Joo. Sisään vain ohjaajan luvalla. Joo, joo, aivan. Sairiksesta löytyvät seuraavat pihapelit. Petangua, pingis, sulkapallo, kroketti. Joo. Kysy peliveneeltä ohjaajalta. Sisään vain ohjaajan luvalla. Joo, kivoja, että ne on kaikki tallessa. Niin no. Joo, vielä ainakin. Vielä ainakin joo. Niin. Ja. Me täältä jotain tommosia varmaan otetaan. Niin. Joo. Tämmösiä. Joo, ja tämähän on nyt sitten suunniteltu purettavaksi kumminkin tää talo, eiks niin? Joo. Aivan, joo. Siis sillä lailla sitten, kato, siis kun me rakennetaan tänne Joo, sitten uutta taloa. joo. Se oliko se jonkunlaista, että tänne saa tulla vieraita sitten? Onko se kesäloma juttua vai mitä tänne rakennetaan? Ei, kun me ihan omaan käyttöön. Omaan käyttöön, okei, joo, omaan käyttöön. Okei. No niin, kiva. Tää ei sovellu omaan käyttöön tänne. Niin, no ei Täällä on oikein. kesävedet ja semmoset. Joo, Eikö peristä? aivan. Okei. No se kuvan näyttäminen, se voi olla, että se nyt jää, kun sulla on kiire sinne. Niin se on vähän mun hidasta etsiä sieltä netistä se kuva. No, mä lähden nyt käymään Keksitään Nummela, jotain. mä oon vartin poissa. Ai se on niin vähän aikaa. Joo, kato, mä haen vaan syötävää, että me ollaan. Ahaa, okei. No se voi olla, että mä istahdan sit tohon ja yritän katsoa sitä asiaa. Niin. Mä otan tuolta sen, jos se niin vähän aikaa oot pois. Joo, suunnilleen vartti parikymmentä minuuttia. No niin, selvä. No, Joo. ehkä 20 minuuttia. No selvä, joo, kiva. No niin, kyllä. No niin, Alo. täällä on tämmönen meidän kaveri. Niin, tämmönen kaveri meidän. Joo. No niin.